Pekka Koskela, sä vedät tänään Jokereille parit treenit. Kerro vähän miten päädyit tänne Virroille meidän seuraksi. Joo, mä sain yhteydenoton Laurilta ja Kaimalta Pekalta, että jotain pientä tämmöistä mukavaa terävää reeniä voisi tehdä pojille tohon. Ja kyllä niin kuin tekemisen meininki on hyvä. Todella hieno asenne kyllä jätkillä oli nyt tähän aamuun. Kerro vähän aamun treenistä, mitä kaikkea tässä haettiin? Nopeusvoimapuolen niin kuin valmistavaa, jäävalmistavaa lämmittely ja tuommoista niin kuin nopeuspuolta vielä nopeusvoimasta. Eli sillä, että ollaan rekrytoitu lihakset ja ollaan valmiina jäälle sitten tekemään nopeita liikkeitä. Ja ottaas ihan niin kuin maksimaalisia efforteja ja sprinttejä. Kuinka paljon tämä on sitä samaa, mitä sä oot itse oman aktiivirassa aikana tehnyt? Joo, siis hyvin paljon samaa. Että kyllä niin kuin tällä tyylillä pystyy paikalta lähteä ja B-pisteen kaarelta aika nopeasti suuntaan kuin toiseenkin. Että semmoista just ihan suoraan niin kuin pelitilanteisiin koetaan sitoa nämä suorituskyvyn kehittävät harjoitteet myös niin kuin tossulla ja lämmittelyharjoituksissa. Eli pikaluistelu ja jääkiekko hyvin pitkälti samat asiat on luistelussa kyseessä. Kyllä se on samalta kulmilta niin kuin tuotetaan voimaa ja samat asennot ja siellä niin kuin myös se jääelementti on ihan sama, että väline on vähän erilainen, mutta toki niin kuin ratakin on vähän erilainen, että hyvin paljon on samaa tässä. Tuohon pikaluisteluun ja enemmän sellaiseen niin kuin pohjautuvaan oheistreeniin, mitä tehtiin ennen jäätä. Että on tullut joskus tehtyä, että itse oli joskus Hännisen Janne pikaluisteluvalmentaja, oli joskus vetää treenejä itselle, yhden kesän oli sen mukana. Että silleen suht tuttuja juttuja, mutta hyviä uusia juttuja tuli. Niin löysit sieltä kuitenkin sen hyödyn tähän lajiin myös? Kyllä se huomasi ihan, että kyllä niin kuin pakaroissa ja reissä tuntui aika hyvin tänä aamulla ennen kuin meni jäätä. Niin eli jopa sulle oli kova treeni? Oli, vaikka se nyt luuli, että oli vähän enemmän semmoinen niin kuin lämmittelyjääli, mutta se oli kuitenkin kyykkyhyppy ja kaikkea tällaista, että sai kyllä niin kuin meni ihan perille asti kyllä. Joo, se oli ihan mielenkiintoista, nähdään aika moni puuskutti siinä ihan jo aamusta. Kyllä joo, ja sit siinä vedettiin vielä kuminaaspurtteja. Sain taas Glenitskaa yrittää pitää kiinni, kun se oli työjuhtala siinä eessä, ne oli ihan kova treeni. Miltä se ukkojen tekeminen näytti nyt tähän aamuun? No ihan todella esimerkilliseltä, mun mielestä on niin kuin tekemisen meininki ja tämmöinen niin kuin pre-seasonin harjoitusmoodi tuntuu olevan tosi hyvä nyt joukkueella. Illalla vielä jäätreeni, kerro vähän vielä tälle etukäteen, mitä kaikkea siellä on ohjelmassa. Joo, siinä tehdään 3 eri drilliä ja keskitytään käytännössä siihen niin kuin liikkumiseen kuitenkin, vaikka siellä on kiekkoa ja pelitilanneajatusta, niin liikkeeseen kuitenkin keskitytään, että kuinka päästään nopeasti niin kuin paikalta saadaan jalka alle ja ihan semmoisen niin kuin yksittäiseen liukuunkin varmaan vähän hitaan niin kuin paneutuu, että mitä siinä tapahtuu siinä vartalon alla, että saadaan optimaalista voimantuntoa ja helppoa keskialueen vauhdinpitoa. Kaareluistelun potkua ja sellaista kiihdytystä ja ensimmäisiä askeleita ja sen jälkeen, että minkälainen alukiihdytyksen jälkeen ne potkut, että ei tarvitse enää silleen niin kuin juosta, vaan yrittää saada vähän sitä pidempää liukua sen luistelua, että tykkäsin kyllä. Niin nämä oli varmaan semmosia ihan henkilökohtaisiakin juttuja tai neuvoja, mitä sieltä tuli. Pekka aika paljon kiersi jätkiä läpi tossa ja jutteli kaikkien kanssa. Joo, tosi hyvä oli kyllä. Sain niin kuin henkilökohtaista palautetta ja sellaisia, mitä voi itse tässä kauden aikana parantaa. Että nämä on kyllä sellaisia juttuja, mitä voisi tehdä jäällä vähän useamminkin. Meni nopeuskestävyysosastoon viimeinen vartti ja niin piti mennäkin. Mutta hyvällä otteella äijä paino. Tosi hyvältä näyttää se että lähdetään haastamaan niinku itseään. Millaisia huomioita ja tavallaan vähän neuvojakin näin, että kuitenkin monen jätkän kanssa juttelit ihan kahden kesken tossa. Joo, mikä mahtavinta, niin jotain pientä vinkkiä jos antaa, niin heti näkyy seuraavassa suorituksessa. Että se on semmoisen niinku oikein asenteellisen ja urheilijan niin kuin merkki se, että pystyy muuttaa sitä toimintaa ja hienosäätää sitä suoraan lennossa. Millaista se on saada tämmönen yksi Suomen urheiluhistorian kovimmista tekijöistä vetää vähän treeniä? No tosi hieno homma, että harvoin tulee tollasia äijä vetää treenejä, niin on kyllä tosi siisti juttu. Ja sitten vielä tollasia tärkeitä juttuja meille niin luistelun suhteen ja muuta. Että oli kyllä siisti, kun se oli tänään meidän kanssa jäänyt. Kysytään vielä loppuun kokonaistilanteet. Nyt on vähän reilu pari viikkoa treenattu tässä jätkien kanssa. Millaisessa iskussa pojat on? No tosi hyvä se, että kovaa tässä on menty kyllä ja varmasti niin kuin osaa välillä väsyttääkin, mutta ollaan hyvin jaksettu painaa ja
kisailua paljon ja vaatimustaso ollut tapissa, että saa niin kuin koko ajan kyllä vääntää parasta. Että tässä kyllä joka ajan menee varmasti eteenpäin. Jokerikortti on kausikorttisi. Ensi kauden jokerikortit ovat nyt myynnissä. Varaa parhaat paikat osoitteesta jokerit.com.